Totta tosiaan, heipä hei, mun nimi on Wintersfury 91 ja mä olen nyt päättänyt tehdä vihdoin ja viimein tämän ensimmäisen Suomi-kommentaarion jostain ihan random pelistä, joka nimi nyt sattuu olemaan Mori. En tiedä tästä pelistä varsinaisesti yhtään mitään muuta kuin alkukohtauksen, koska tulin katsomaan sen testatessani vähän laatua. Tai no, sitä laatua, mitä nyt tämä nyt ikinä sattuukaan olemaan. En lupaa mitään hyvää. Okei, kello on nyt 19.21, joten mä lopetan sitten siinä noin 20 minuutin päästä, katsotaan. Katsotaan nyt miten kerkeä. Okei. Alun lagaaminen, se tietää aina hyvää. Upon Earth there is not his like who is made without fear. Book of Job. Okei, Jobin kirja 41. jae 33. luku tai toisinpäin. En välitä. Arachno Entertainment. Proudly presents. Eli ylpeästi esittää. Minä muistan, kun oli vielä lämmin, aurinkoinen päivä. Ainakin aluksi. Kerron teille tällaista tunteellista kommentaariota. Joo. Mori. Mutta tosiaan vähän anteeksi siitä, jos en nyt kuulu. Mä huudan koska huuton. The clouds appeared suddenly while reckless wind. Olen hidas. Mun ei pitäisi puhua englanniksi, mutta puhua vaan suomeksi. Kohta en nähnyt mitään kuin loputon tyhjyyttä alapuolellani tai jossain muualla. Ja sitten minä huomasin jotain. En muistanut yhtään mitään ennen kuin pilvet saapuivat. Minä tulen taavet! Tässä ihan kaikissa rauhassa huisailen tällä liitosysteemillä, ja sitten päätin tehdä tämän backflipin, joka ei oikein toimi. Tai barrel roll. Whatever. Pyörikö sitä kuitenkin? Ai saatana. Näinä vanhoina päivinä ei pitäisi lähteä liitovarjoilemaan. Ja nyt liivun kauheasti pois. Au. Au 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 au! Nousen ylös! Kai. Vai makoilen vielä maassa? En tiedä. Hetkinen. Kuinka pitkä tää jannu on? Siis... What the heck are you a Slenderman? Okei, tää alun lagaaminen se nyt on huomattu varmaan jo. No niin, ja matkaan siis kohti uusia seikkailuja. Minä satuin laskeutumaan juuri sellaiselle paikalle, missä sattuu olemaan tällainen täydellinen silta alaspäin, minne ikinä menemmekään. Joo, ja pahoittelen tosiaan tällaista lagia minun koneeni, että ei ole mitään helkuttia. Mä jään justiin paikoilleni jumiin. Voi jumaliuta, jos mä oon jumissa. Ei helkutti! Liiku! Oi, kiitos. Noni. Eli siis, anteeksi tällaista pienestä lagaamisesta mahdollisesti, mutta minun koneenihan ei nyt ole kovin hyvä pyörittämään näitä pelejä. Tai siis pelejä on, mutta videoita ei. Ja olen maininnut siitä myös aikaisemmissa videoissani. Joten pahoittelen näin etukäteen, jos nyt tulee semmoista aivan armotonta bugaamista. Onneksi pelimoottori on tuttu ja turvallinen Unreal Engine. Ja Unreal Engine ei petä.
Ihan reilun puolesta lakaamista mulle. Sitten mä päätin vaan heittäytyä kyljelleni ja liukua alas loppumatkaan. Okei, okay. Siis missä päin mä ylipäätänsä oon? Toi näyttää japaninkin... Ei. Missä ne kaikki rauhalliset, rauhoittavat harmaat sävyt oli? Ennen kuin ne vaihtuu tähän kuolemaharmaaseen. Hei, olen vanha laskuvarjoilija, liidelijä kuka ikinä olenkaan ja harrastan astmaa. Näin. Ei yksittäin sellaisen. Oi hemmetti, mitä... Okei. Okay. Mitä mun kuulokkeelle tapahtuu, seriously? Jos te kuulette tän, niin... Voinko mä kysyä, mitä hittoa tää... Mikä se oli? Okei. Tuo kukka. Tai toi aivan hele kutin kriipin näköinen hautakivi justiin käski mua rauhoittumaan. Mä kuulin justiin äsken demoninsimman naurun ikinä tuolta mettiköstä ja mun pitäis rauhoittua. Okei. Eli ne huomioi meikäläisen fiilikset, joten... Siinä vaiheessa päätin... Mikä se oli? Siinä vaiheessa päätin juosta läpi tästä mettiköstä. Ai saamari! Mikä vi... Apua! Helekutti! Menkääs nyt kasvendeerukset hittoon siitä. Ai hemmette. Onks toi joku jo valtava portti tyyliin? Tai jotain? Jaha? Kuinka kaadetaan kone? Winterspyrin tapaan, katsopa ylöspäin. Ei myös katsota ylöspäin, vaan mennään naama kiinni. Maastossa loppumatka. Okei, hei kasvit. How you doing? Use the divine energy. Mitä mä en ehtinyt lukea? Käytän mitä energiaa? Mun piti käyttää sieniä. Ei hyvä herra, minä en pidä huumausaineiden tai muiden käyttämisestä. No mitä nyt aika sieniä joskus vaihtelut tai jotain vastaavaa, mutta ei huomioida sitä nyt. Ei kun... Okei. Okay. Joo, tää on joku semmonen dumbass tutorial tosiaan. Mä en oo vieläkään varma, puhuuks noi patsaat tässä mulle? Just the right mouse don't be... Mouse... En osaa puhua, okei. Okay. Mä en osaa puhua edes suomeksi. Pitäisikö mun lopettaa näiden jatkuvien kommentaarioiden tekeminen ihan vaan sillä, että mä en osaa puhua kumpaakaan kieltäni? Ei kun pääsiän tästä läpi. Mä ajattelin, että mulla... Joo, ha. Miika teki tyhmästi. Anteeksi, ei Miika, en tunne ketään Miikaa. Kuka se on? Kuulostaa ihan täys lampiolta. Voisko mulla minkäs... tossa on commandit. Voi hemmetti. Mä oon pitänyt aivan helekutin musta meteliä tän koko hemmetin systeemin ajan. Nyt pitäis kyllä varmaan vähän hiljentyäkin. Keskittyä pelaamiseen tähän ihanaan lagaamiseen. Oh yeah. Okei. Okay. Apparently the divine powers of the mushrooms can't do shit. Eiku... Mitä? Hetkinen. Pitääks mun mennä taas tohon suuntaan? Kerätä sieltä jotenkin ihan turhaa kakkaa. Sieni! No taikasieni. Nosta ylös se taikasieni. Minä haluan minun sieneni. Anna se minulle. Sieni! Ei. Okei. Okay. Maagista, että niinku meikäläisellä lagaa tää... Yleisin Billy David lagaa. En tiedä, vaikuttaako opsit. Mä en pystynyt käyttää game capturea, jota mun pitää käyttää jotenkin hemmeti
kampausta. No joo, yks mun kaveri kyllä suositteli ikkunan kampausta vähän enemmän, mitä se suositteli Game Capturea, mutta... Yeah. Okei. Toi on oikeesti tosi tää niinku kummallinen rätinä, mitä mä kuulen. Se on todella häiritsevää. Tai no, ei nyt niin häiritsevää, mutta mä en vaan tiedä, mitä se meinaa ja se häiritsee. Wait, wow! Pystyks mä... Pystynkö? Nyt juostaa sitten koko Baskenderus läpi taas tuonne. Ja hakkaan itseni sienillä läpi. Syön sienen, muutun valtavaksi, välkkyväksi olioksi ja juoksen sitä läpi kuin Super Mario Konsonaan. Josta tulikin mieleen, että mulla on soinut päässä koko... Aijaa! Koko tän ajan se Helekutin Luigi's Ballade, koska se on aivan pirun biisti kappale. Kuunnelkaa se. Ecoraptorin tekemä. That's all I wanted to say. Tää laaki on kyllä niin maaginen nyt, että siis... Wow! Okei. Millä keinolla mä pääsen tosta läpi? Shrooms! Do your job, please, god darn it. Nyt ei kyllä oikein sienekään toimi. Vai pitääks mun pitää sitä kiinni siinä, kun mä nostan sen objekti? Tehdäänpäs vielä tämmönen pikkunen kokeilu, ennemmin kuin mä hermostun ja heitän tän Helkutin laitoksen seinään. Joo, ja siitä olin yllättynyt, että mä latasin tän peli Indian Beastä. Ja... tosiaan... siis latasin tämän pelin Indian Beastä. Ja... sitten... voihan nyt perkule! Niin. Peli ladattu Indian Beastä. Ja se yhdisti se jotenkin hauskasti Steamiin. Joo, tässä pelissä on niinku... Oi, älä huuda tuohon tapaan, jumaliuta! Ja varmaan mä oon kuluttanut tähän koko Helkutin playthroughun tän verran aikaa. Well done, but the godsi... Kerro minulle, mitä sinä äsken sanoit. Mennään uudestaan. Ei. How about now? Mä otan oikein vauhtia. Ei sitten! It's a giant friendly tree. Which lags like hell. Mitä? Mitä helkuttia? Pitääks mä käydä joku eeppinen boss battle täällä tai jotain muuta paskaa? Koska nyt ei oikeesti huvittasi. Näillä lageilla ei. Vain ei. Seriously, what can I do? Ne on mun perässä! Turpa kiinni, nainen! En ole sop... Voi helkutti, spämmi käynyt vielä vähän lisää sitä naulaa! Mikä teitä vaivaa? Tää Jannu on niin helvetin taitava, että tää kompastuu tollasiin puujuuriinkin jo. No jaa, ihan anteeksi annettavaa. Menkää, pim! Enpä sanokaan, se kuulostaisi ihan tyhmältä. Mutta naulun spämmäämisestä voisitte oikeesti lopettaa. League of Legends on sitä varten. Jos ette näe tästä yhtään mitään, niin minä olen tällä hetkellä juoksemassa kasvien ynnä muitten lävitse. Ja perässäni on oletettavasti vieläkin ne pari tikkua.
Paskanaamaa. Apua. Okei, tää laki on aivan uskomatonta. Perässä. Okei, nähtävimmin naurun spämmiät ovat nyt poissa, joten me jatkamme tähän. Äänenkäyttö on paljon mukavampaa näin suomen kieleksi silleen. Ei helkutti! Jaa, jälleen juman ilmaan tolleen maagisesti. Koska se on maailman luonnollisin asia, että kun kupelky rotkossa tippuu sun alta sinne rotkoon, niin sä jäät leijumaan siihen. Kyllä, kyllä, kyllä. Okei, tällä kertaa pysy lankulla. Pysy lankulla! Okei. Vielä kertoa enemmän kuin hirttäydyn. Liikkuis toi puu äsken justiin tuohon noin vai niinku oliks se määrä kaatua siihen? Okei. Hop! Mitä hel... Se jollakin tavalla tehty kivestä. Mene nyt Herra Jeesus pois! Mitä mun pitäis tehdä? Kiivetä ylös! Ah. Vai mä voin generoida tällaisia hauskoja juttuja? Vetää sua pataan! Hetkinen siis, hä? Wow! Tää peli on kehittynyt oikeesti. Niil! Haha! Okei. Okay. No voi Jeesus! Jos me vedän täällä niinku appat, voidaan tässä näin, niin mä saan tavaraa lisää. Ja se voi vasta spammata yhden kerran. Tää! Tulta! Mitä helkuttia mä tapoin sen? Holy Christ and Eros! I will survive! Ja tässä välissä Wintersfury miettii, että onko hänellä minkään sortin tallennusjärjestelmää. Jos ei ole, mä pätkin tätä hiukan. Press fire to start. Mä klikkasin vahingossa, mitä mä siis tein? Oh shit, oikeesti, älkää! Älkää please heittäkö paskaa mun niskaanne. Mua ei oikeesti huvita. Ihan oikeesti. Paniini! Kohta se kasvaa semmoksi overgrowth-pupuksi ja se yrittää syödä mut. Eiku, hetkinen. No joo, mä voisin periaatteessa pätkästä tän jakson tähän ja jatkaa sitten... Ootapas... Tei DC... Helekutti!
Siis, tää tulee vaan helvetin muista vauhtia tätä tekstiä tästä, ja anteeksi mun kiroiluni. Kuitenkin täällä on heti Martat, sormet pystyssä siellä ruudun takana. Sot sot, ei saa kiroilla. Niin. Can I kneel? Okei, elikkä joki, jos mä nyt ehdin tosta mitään lukee, kun se vaan spämmää tuota tekstiä, mä en ehdi lukea mitään, niin oletettavasti jotkut jutut asettaa ansoja joillekin jutuille, mistä ne ei tykkää. Okei. That's all we want to know for now. So. Joo, tota... Elikkä tässä oli meikäläisen ensimmäinen tällainen suomenkielinen kommentaario. Ois kiva tietää, mitä mieltä ootte verrattuna mun englanninkieliseen. Yhtään paskojenhan me kaikki niin loppuviimeksi on. Mutta niin tällainen pieni kritiikkihän on aina tervetullutta. Ja tälleen. Minä lopetan tältä iltaa. Menen lukemaan Hämähäkkimieslehteä olettavasti tai tekemään jotakin muuta vastaavaa. Joten, joo, sori muuten, jos mä nyt satuin huutamaan sitten vähän turhan paljon tässä videossa. Mutta joo. No joo, kiitos kun katsoitte, tykätkää ja jakakaa mitä ikinä haluattekaan tehdä. Se kelpaa aina oikein mainiosti. Joten, nähtäillään tosiaan siis seuraavassa osassa. Joo, elikkä näkemiin.